Olen nyt täältä Jussien illan vilskeestä löytänyt illan ansiokkaan juontajan legendaarisen Jaana Saarisen tutun TV-sarjoista Elokuvakankaalta Venla-voittajan Jussi-ehdokkaan Kokkolan kaupunginteatterin Missin vuosimallia 1976-1977. Miltä tuntui juontaa tämmöistä juhla Jussia 80-vuotisjuhlassa? Voi ensinnäkin kiitos, minkä valtavan researchin sä oot tehnyt, että sä osasit mainita noin monta juttua. Kiitos oikein paljon, nöyrästi kuuntelin. Niin tässä Jussi Koipien vieressä tässä ollaan. Tää oli ihmeellinen ilta. On vähän semmonen utunen olo nyt, kun kaikki on ohi. Me ollaan kuitenkin monta päivää harjoiteltu ja pitkään näitä tehty, niin vähän semmonen utunen olo, että tapahtuuko tätä oikeesti. Mut ihanaa oli. Ihan oikeesti. Onnistuminen oli loistavaa ja te olitte hieno pari Katariina Kaitojen kanssa juontamassa. Kiitos. Tämä on tietysti tullut aikaisemmilta vuosilta tutuksi. Oletko itse käynyt paljon Jussi-juhleissa muulloinkin, kun olet ollut ehdokkaana? No ei näihin oikein sitten niinku tuu semmosia kutsuja muuta kuin silloin, kun on ehdokkaana ja, tai jakajana. Okay. Niin mä oon kerran ollut jakamassa ja sitten nyt kerran on ollut ehdokkaana. Et kyllä mun mielestä juhlia pitäisi aina. Mä oon hirveästi juhlien kannattaja. Ja mehän juhlimme kohta, koska saamme nähdä sinua uudessa Mielensä pahoittaja -elokuvassa. Onko spoileri paljastaa, että ilmeisesti olet tämä romanttinen kohde tässä elokuvassa? Ei ole spoileri, kyllä. Mikä voi olla ihanampaa kuin, että Mielensä pahoittaja rakastuu. Ja minun. Se on tosi ihanaa. Kerta kaikkiaan hienoa. Ja ohjaako Mika Kaurismäki taas tämän? Kyllä. Huima. Voiko miestä sanoa suloinen? Voi sanoa kenestä vaan hurmaava ihminen, kyllä, jonka turvallisissa käsissä elokuvan tehtiin. Ihmisläheinen elokuvasarja ja nyt saamme vielä siihen Jaana Saarisen. Voiko enempää ihminen toivoa? Milloin tämä ensi ilta tulee? Ensi ilta tulee syksyllä. Siellä on niin kuin tämmöinen iso elokuvateatteri ensi ilta on muistaakseni 3. päivä syyskuuta, että sitä ennen ensi ilta on tuolla Red Carpet -festareilla Hyvinkäällä elokuun lopussa, mutta sitten varsinaisesti syyskuun alussa, ja se on hirveän jännittävää. Tosi hienoa. Ja vielä tietenkin lopuksi kysymme keskipohjalaista ja kokkolalaista yleisöä ajatellen, minkälaiset muistot Kokkolasta, ja käytkö vielä meidän vieraanamme siellä silloin tällöin? Silloin tällöin käyn, ja mitä lämpimemmät muistot, koska se on ollut mun ensimmäinen paikka, kun mä oon muuttanut pois kotoa. Aivan. Niin siinä on niin paljon semmoista nostalgiaa ja muistaa, ja nyt ollaan justiinsa yhden kollegan kanssa suunnittelemassa rengasmatkaa. Okei. Okay. Että me lähdetään vähän ajelees, niin me tullaan käymään myös Kokkolassa. Et siellä on vielä tuttavia, niin käydään sitten tuttuja moikkaamassa ja jatketaan siitä. Sitten mahdollisesti Kuusamo, kun mä oon tehnyt siellä nyt hommia tässä tämän vuoden alun ja viime vuoden lopulla, niin sitten nää vie sinne. Mahtavaa. Kiitos Jaana Saarinen. Kiitos. Hyvää kevättä ja tervetuloa Kokkolaan ja Keski-Pohjanmaalle. Kiitos ja terveisiä. Kiva, että teitä kiinnostaa muukin kuin Lapua. Ehdottomasti. Kai kannattaa siitäkin olla kiinnostunut, mutta kiitos ja terveisiä Kokkolaan.